Kuten olen teille sanonut, tänään on aika tavata uusia työntekijöitä. Tässä tulevat meidän uudet työntekijämme. Sanokaapas heille käsipäivä. Tervehdys. Moi! Mä oon uusi työntekijä täällä. Moi! Saanko mä kätellä sua? Mä varasin sen ennen sua! Etkä varannut, se on mun! Äiti, ettekö te vois jakaa? Mäkin haluisin leikkiä Nallella. Eli mä oon siis nyt päättänyt. Eli Legego, sinä saat ylennyksen. Onneksi olkoon! Äiti, tuu joo, me myöhästytään kohta mun serkun synttäreiltä. Mä en halua lähteä! Mä haluan jäädä kotiin! Eli siis tervetuloa meidän vuosikokoukseen. Tän vuosikokouksen teemana on toi kuninkaalliset. Niin kuin mulla on tää tiara. Joten katsotaan, onko kaikki pukeutunut sen mukaisesti. Ja et, onks kaikki paikalla. Valluvalas. Mä en oo vallu. Mä oon vadelmavalas. Mikä toi hattu on? Se on niinku vastoin mun kriteerejä. Ei oo, kun mä oon toi seriffi. No aha. Mikäs hemmetti sä oot? Mä oon taikuri. Ihan tiedoksessa ja niinku leveli 30 taikuri, joten älä mulle rupee. Mikä ihme sinä olet? Mä oon linnun pelätti. Tosin mä oon vähän feilannut sellanen. Okei. Okay. No mikä sä sitten oot? Mä oon muotistara! Sä näytät ihan mehiläiseltä. Mä oon perhonen! Sulla on toi piikki tuolla sun takamuksessa. Ei oo! Mä oon perhonen! Sä oot mehiläinen. Perhonen! Sä oot mehiläinen. Sä oot mehiläinen. Nope. Sisko, ootko sä valmis kokeilemaan meidän fab juttumme? Tää on niinku meillä on paras juttu ikinä. Sisko, kuuleks sä? Siis joo. Mä oon niin valmis kokeillaan meidän fab juttu. Anna mennä jo! Okei, sit mennään! Paras juttu videotti! Moi! Se on Crazy Dog tässä! Hei! Toivottavasti tykkäsit videosta. Toivottavasti naurattikin jossain vaiheessa. Musta oli mukavaa tehdä tätä videota. Ja hei, jos tykkäsit, muista painaa peukku ylöspäin. Jos haluat nähdä lisää näitä videoita, niin muista tilata kanavaa. Hyvää päivänjatkoa teille. Mä menen tästä. Pau!